firma on kankassa. Ja nyt tarvitsi jotain uutta. Hansu, meillä oli aikaisemmin puhetta niistä viinirypäleistä. Halvi! Mykke bra, Hansu. No tak! Siinä kuulitte viinirypäleet. 3 tapaa käyttää niitä, Hansu. Oiru siinä. Me tätä Hansun kanssa jo vähän mietittiinkin. Rypäleet on kalliita näinä päivinä. Tarvitaan ruskeita massaa. Mitä sä tarkoitat? Kakka on ruskeita. Sitä tuotetaan massatuotannolla, joten saadaan hyvät tuotot. Siitä puristetaan rusinoita tonnikaupalla. Helveti hyvä idea, Pena. Oletetaan, että keskivertomieheltä irtoaa 2 kertaa päivässä. Se on se iloinen 500 grammaa per laaki. Seuraavana Markku ei martsa. Vittu. Ei martsaa. Ei martsa pysty. Miksi ei martsaa? Martsan vatsa on loin vähän kovalla. Pitää saada kakkaa bisnes rullaamaan heti. Selvä. Niin just. Ei martsalt irtoa kuin korkeintaan 100 grammaa päivässä, jos sitäkään. Ja sekin on sellainen kuiva kekälle siellä pöntön pohjalla. Mulla on tämmönen kulli. Tämmönen kulli! Hienoa. Nyt meidän pitää keksiä jotain uutta. Teuvo lähtee hakemaan. Minä en varmasti Turkuun lähde. Pistetään Markku. Ei vittu. Meidän on nyt harkittava tarkkaan, että kuka meistä sinne oikein lähtee, sillä sinne on ennustettu sellaista peppumyrskyä, että siellä ei ihan tavallinen Lidl-kumi kestä. Totta puhut. Palataan nyt siihen kakkalistaan. Papanat! No kuka helvetti ne sitten kerää vai? Hansuko? Mei, tak! Ei helvetti. Vituttaa. Hurrit. Vituttaa. Ikea. Vituttaa. Ja nää rusinatkin vituttaa. Itkettää. Turpakii jätkät. Meidän pakko luottaa Hansuun. Sori jätkät. Mulla oli 16 pois päältä. Mutta mä mietin. Vittu, et saa kuulla ruma kalju. Kattokaa nyt sitä. Ei jumalauta, te ootte kaikki tollasia saatanan kyrväkipeitä paviaanin perseitä. Teistä ei oo mihinkään. Vedäppä käteen. Ja Hansu kanssa.